Joo, meikäläinen, tervetuloa uuden videon pariin. Pelataan siis tosiaan vähän Skywarsia Hypixelissä ja pelataan normimodessa ja Cannonergitillä. Toivottavasti tykkää tämän päivän videosta. Ja koittaa saada 30 likeä, niin arvatkaa mitä mä teen Britkes-videon. Jos te haluatte tosiaan Britkesiä, niin heittäkää tykkäys. Muuta mä en oikeastaan pyydäkään. Mulla on Cannonergitti johtuen siitä, että mä en edes tiedä miksi. Mä tein eilen Masikraftin kanssa trappeja, niin ehkä sen takia. Voisi tehdä silleen niinku... Mä tein trapin nyt. Deal with that shit. Eiku ees toi minne. Onks tossa sandia tossa ylhäällä? Koitetaan saada jostain sandia. Shandia. Onko hiekkaa missään? Eipä tietenkään. Just silloin kun sitä tarvii, niin sitä ei vittu löydy mistä. Ei kun hetkinen, gravelli toimii samalla. Nice. Okei. Elikäs tota, laitetaan tynyt tohon. Heitän gravelli siihen päälle. Tää näkkii pari pressure plateia tästä. Toisen mä voisin ottaa pois. Itse mä voisin testata tästä toimiks toi. Juu, toimii just silleen kun mä halusin. Oho, mulla on uudet hotkeyt, niin mä en muista näitä. Toi. Pysytään tällä. Koitetaan saada tää putoo meidän kaunisin trappiin. Ihan sama vaikka ei onnistukaan. Tää jätkä oikeesti voitti toi just. Just how. Okei, okay. Missä nappulassa? F-ssä. Pitää muistaa, että mulla on F-ssä toi slabit. G. Noni. Tuleeks? Kaas tule. Tuleeks se oikeesti? Oikein nyt mennään tästä niikistä. Joo, kaas tulee. Joo, kyllä se tulee. Sneakis. Saattaa myös tulla jostain muualta, mutta... Tuleeko se? Ei tää näytä liikkua yhtään. Okei, pystytään vaan täällä kämppimässä. Oh god. Oh god, mulla on väärässä nappulassa. Noin, väärässä paikassa olisi. Hetkinen, sain idea. Mennään lumipallottele sitä vähän. Tähän noin, niin se saattaa pudota tossa. Kunnon trappi tossa. Ei ku ei se tuho. Missä se on mennyt? Tuolla se jossain on. No. Voi voi. Sitten pitää tehdä itse asioita.
Okei, okay, otetaan tää chesti. What? Ei, kun tuo pitää ottaa sun. Noin. Onks se tulossa? On. Mut se tulee tuolta suunnassa, jota mun pitää juosta koko tää paska ympäri uudelleen. Paitsi et jos... Aukaan se alkaa povaamaan. Mä vaan... Roditaan sitä taaksepäin. Rollbackkäleitä. Lol, jets. Tactics. Okei, F-ssä, joo. Tuleeks? Ei, nyt se blokkaa. En mä kyllä tiedä, jos se osuisi tohon, niin ei se välttämättä putois. Ja sitä paitsi se tulee muutenkin tosta. Okei, nyt pysytään tässä ja katsotaan, mitä tapahtuu. Nyt katsotaan, mitä tapahtuu. Maailman eeppisin. Eeppisin tämä. Mitä on? Onnistukset! GG! Nice! Tosi hyvä! Jee, ensimmäinen mun onnistumat räppi. Semmonen kunnollinen. Kiitos, kun katsoit tätä videon. Heittäkää tykkäys, jotta saadaan uusi Bridcast-video ulos. Mulla ei oikeastaan muuta tälle päivälle, kuin että se olisi ciao.